vaan, että kun hän arvasin, että itsestään se puhuu. Hei. Oikein. Toi Pepy mitään. Ei mä osaan koko. Miten kaksi? Ei. Valmiin. Ai. Mä teen töitä. Hyi. Ei saa! Et! Panodraama. Joo, jos se... Tai sä... Ja mitä sä teet sille? Tervetuloa takaisin meidän kouluun. Miten nirru? Bileet! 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 Pistä pois. Kohta tyritään taas sillä urakaan. Ei missään nimessä! Siinä tyritään! Mut siihen sitä laittaa. Että mikä jumalauta tehty. Terve! Hyvää päivää! Markku, onks tää, kuuluuks tää sun dieettiin? Ei, mä varastan teiltä vaan karkkia. Oho. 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 Ai se bensa! Oho. Oho. Minä paitton mummuauto. Nyt on tämmönen. Hei. Pusero. Maha sisään, rinta ulos. Kyllä lähtee. Wow. Ehkä mä kuvaan näitä nokkaa.